pitkään odotettu hörppy holpeassa maisemassa terassilla Borjomin lähdevettä. Täällä, missä tämä vesi syntyy. Mielestäni taas maistuu sitä erilaisille täällä. Ai. Ensipurasu. Viipyilevä maku. Suolaa, mineraaleja. Helekatti, tää on hyvä. Jotenkin tässä maisemassa maistuu vielä niin paljon paremmalta kuin missään muualla. Se maistaa tästä. Borjomin vesihän siis se syntyy 10 kilometrin syvyydessä. Ja sitten tuolla omalla kuplalla, kun siinä vedessä on hiilihappoa, niin se nostaa sen noin 1,5 kilometrin syvyyteen, josta sitä sitten ruvetaan jo pumppaamaan. Että se menee joku 25 kilometriä, menee noissa vuodessa, menee niitä putkia, mitä pitkin se tulee Borjomin tehtaalle. Ja ai helakatti. Tätä mä oon odottanut. Tänne oli melkoinen vuoristotie ajella ja toi liikenne on välillä mitä on, mutta kyllä tää kannatti. Vielä kertaalleen. On se hyvä.